Joo, mulla on meikäläisen numero pesessä. Terve, okei, joo, ihmettelekää, et älkää ihmettelekää, mistä me ollaan mekanokaassa. No autosta, vähän tärisee. Eli se. Me lähdetään superparkkiin tänään. Superparkkireissu. No sori jos mä en pidä koko ajan, koska tai koko sitä aikaa, koska mä pelaan myöskin minigolfia ja semmoista pari juttua. Tai jos siellä on edes minigolfia, koska me Vantaalla, niin siellä oli minigolf. Mietin, onks täällä. En tiedä. Mut kiitti, jos kaikki tuhannet kiitokset 15 tilaajaa. Se on silleen. Ja 20 tykkästä. Se on oikein hienoa. Mut mä voin oikeastaan myöskin jotain hienoa tehdä muuta. Tää oikeesti mun silmissä on. Vaikka sitten aamu. Kello noin 14.32. Kello ei 2. Pääsin 1 koulusta. Vähän lolta on. Mut me ollaan pääsemässä jo. Me ollaan lähdössä YouTube-kanavalle. Aika isommalla. Ja nyt tulee vähän enemmän videoita. Myöskin pari juttua, jos kaikki ehkä tykkää. Vähän taustamusiikkia, jos kuulette. Jos ajattelusta taustamusiikkia kuuluu. Joo, se näkyy tossa. Joo. Mut mä haluan sen 15 tilaa ja mä oon niin kiitollinen viikossa. Tässä viikossa. Kattokaa mun muita videoita. Tilatkaa kanavaa. Painakaa kelloa ja se on tai sitä mihin me juttuun, niin kattokaa yleisesti mun videoita. Jos ette jaksa, niin Lopetaatko sä nyt jo sen kuvaamisen? en oo vielä lopettamassa. Tilaaks oikeesti? Onko se Mobitsen? Joo, oi vitsi! Joo, mulla ei oo enää Mobitseria. Ja muuten, mä voisin nyt tehdä pienen, eikö tämäkään ole pienen jutun tässä Rasse Plus GT. Niin. Se on ihan hirveä tubettaja. Niin on. Unliketkää sen kanava. Me voitais käydä siellä sen kanavalla tällä hetkellä. Niin voidaankin toivoa. Nähdään sitten. Tuosta. Joo. Me ollaan menossa nyt superparkkiin. Tässä tulee superparkki-video. Tää on lähtö superparkkiin. Tän nimeksi tulee. Tai tän nimi on lähtö superparkkiin. Joo. Siis mä teen just superparkissakin pari videoa. Mutta tietty kaikissa määrä on sanonta, että ei tehdä huonoja videoita, tai semmosia videoita, että me hypitään tälleen. Ja hypitään se kaveri tälleen. Sitten se ehkä headsetit. Ai niin joo, Rasse on lopettanut tubettamisen, joten ei tehdä siitä. Joo. Mulla on ihan hirveä Rassen videot. Miksi se lopetti muuten? Koska kun sitä haukuttiin scammer, sehän se on. Rasse Plus GT. Lopetiko se Grovinkin? No en mä tiedä. Mutta Rasse Plus GT, siis se on ihan hirveä. Sen videolla annetaan joululahjoilla noobeille. Ja noobi on paha sana silleen, että jotkut käyttää sitä huvikseen ja yksi niistä on Rasse. Ja yksi on Mike 1112. Se haukkui mua noobiksi. Mä en tykkännyt. Siinä oli toinen tyyppi, joka oli ihan vitsi hyvä. Tai aika huono, tai se oli aika tarpeeksi hyvä. Et voi alkaa nousestella sille tai vähän säännellä sille. Donataan lahjoja noobeille. Sen omat akkontit, ne on sen omia akkontteja. Se antaa itsellensä joululahjoja.
Sponsori